Terve vuo. Meinais tulla Metsämanin kanssa teostoriita tästä terve vuo -lausesta, mutta saattiin silleen ratkaistua, kun mä sanoin, että mulla sun pienillä kirjaimilla, että sulla sun isoilla, niin siinä ei sitä se mitään. Siuntiossa ollaan tässä on jo räplännyt aamupäivää ja tehnyt sitä sun tätä, mutta mahtava homma, niin sen kameran kortti jäi kotiin. Niin enpä jaksanut heti lähteä hakkeen sitä, niin nyt hain, kun tuossa rupeen tekee isompi. Tarkistetaan säätilanne. Joo. Scanian puoleista tuulta ehkä vähän se. Scanian puoleista tuulta. Siirsin Volvon tuonne sivummalle ja otin Scanian tuolta ympäri nuin ja tuonne suuntaan ja sieltä käsin perutin tuonne 90 asteen kulma. Ja sinä sen kumempa siihen väliin nuin ja sillä siisti. Nyt on puikki ulkona ja seuraavana mun pitää ruveta lämmittämään hallia, eli otan tuolta kuorma-autossa nyt se hallin lämmittimen ja laitan tuon hallin lämpiä. Tehdään se seuraavana. No niin, pistetään halli lämpiä. Mä oon hakenut puita sinne siihen tuohon pömpeliin ja mukava kohta lämpimässä hallissa ruveta tekemään hommia. On se mahtavaa joku palon sormit, ei. Mahtavaa kyllä höhkä kohta tulla hallissa. Kohta nähdään, miten rupeaa lämpeneen tuo halli. Onko pellit auki? Oh. No sinnehän ne lähtee tuonne halliin nuo savut, niin kohta se on lämmin. Siitä se rupeaa kohta posket punottaa tuolla hallissa, kun saadaan sitä 20 kilowattia lämmitystehua. Joo, pitää sännätä tänne. Tämähän mahtuisi kyllä tuonne talliinkin, mutta minä ajattelin, että saa olla ovi auki, että valua tullo. Nämä täytyy purkkaa pois, tämä ylävintti tuossa kokonaan tosiaan sitten kanian kanssa. Ja kanian pitää pari motivointia tehdä, että motivoida sitä yläosaa, että saa tulemaan sen tuolta sisään. Laskee se limba alas ja sitten se sermi kanssa, niin tehdään sille semmonen juttu. Joo, podi joo. Täällä nyt on ottanut tuo raijetango niveille esille ja sisäpään kanssa esille ja Nyt se täytyy nuijia pois tuosta. Se saa tulla sieltä nuin, kun se on rikki. Joo. Ja nyt ennen kuin reppii vielä isompia, niin hakkeen nuo osat tuohon. Tarkistaa nuo uudet osat, että ne on samanlaiset. Löytyy täältä pajalta semmonenkin
harvinaisuus, että 41 lista on vai, joka passaa sitten tähän näin. Toivottavasti tuo entinen, kai se nyt on samankokoinen, niin se tuota, pitää könnytä tuonne monttuun ja pyörittelee se sieltä auki. Pannaan kiinni, ettei tuu noituma sanoja siihen. Mutta hyvin lämpiää kyllä halli nyt tuota, siellä on lämmitin. Lämmitin nyt on ollut melko kauan päällä, niin kohta alkaa olla lämmintää. Kiitos, että on monttu, se lähti tuota. Kiitos, että on monttu. Kyllä se pitää raskaan kaluston kanssa olla monttu. Ei sitä vaan pääse mihinkään. Olisi jäänyt kyllä ottamata. Helposti se lähti, mutta eipä siinä, mutta kun auto alle päästä. Ja pääsi ihan sinne näissä olosuhteissa. Mikäs tämä on miehiä? Onko se joku 27? Onko se kuka? Ei se niin. Ei se niin iso ole. 24. Joo, tämä auki tästä. Jaha, sieltä tulee pöytä mukaan. Se lähtee niinku suoraan. Se pitää sitten vielä tuota aurauskulumaan säättöön tämä. Aurauskulumaan säättöön sitten viettämään tuota. Mä käytän tämän nyt irti ja käytän tätä vanhaa tuossa uudessa nivelessä ja lasken tästä kohti nuo kierrokset ja sielläkin otan tuon mutterin tuosta pois. Ja silleen mä pääsen niinku lähelle nyt. Sikäli aina kun on samanmittaisia osia. Jätetään tässä. Tämä on valmiiksi tämä työpöytäkin, niin tuota, siinä kunnossa, missä mulla yleensä mulla ja monella muullakin. Ei täälläkään ole. Käytetään tämä tuossa vanhassa. Niin on. Olisi se voinut laskea tuostakin nuo kierrokset, mutta viistosta ja puoli kierrosta. Joo. 15,5. Nyt mä otan tämän kumin tästä ja tuon mutterin. Ellei täältä chiljoona miljoona kaupungista löydy, tähän ei varmaan löydy, niin tuota, ja nämä hilippeet tuota, ja vaihan tuohon siihen uuteen tankkoon. Ottakaa sen akka. No niin, pikkusen VT40 suikkaruikka siihen, niin ne tuota. Elikkä tämä tänne. Takaisin.
sitten tätä 15,5 kierrosta. Joo, eipä siinä auta, se on tota, jos se menee tota harakoille, niin se menee sitten harakoille, eli ja tota, käyttää se pyörän suuntauksessa. Oliko se nyt tässä kohti? Noin, laitetaan kiinni. Tämä nyt suikataan tuonne ja tää on tuon olla tuossa tuon tuolta tuommoinen muovi pois ja luikahan taas auto alle ja laitan kiinni tämän kuin mikäkin Kalle. Voi hyvää päivää kirvesvartta, että oli tuota oli hankalaa tuo. Eihän se meinannut mennä sinne millään tuonne maasta moolokkiin tuo tuota. Pää minä joutuin mirklaamaan ohuen. Ahaa, akku loppupa. Nytpä olikin raneilla laturit ja johot mukana. Niin jouduin tätä tuota melkoisesti mirklaa ohuemmaksi. Ei sitten millään mennyt sinne moolokkiin tämä juupeli juilu. Minä ihmettelin, että onko väärä kierre ja mikä on väärin. Kyllä meinas, voi että meni aika. No nyt se on siellä ja tuo kumi hutlukka vielä päälle ja tuota, antaa latata nyt tämän akun tässä. Voi tokkisa tätä hommaa. Niin tuota, täällä on, tällä puolella on jarrulet kuin mutkalla. Varmaan pantu uusi vetku ja saman tien mutkalle. Näyttää semmoiselta. Huanko uuden letkun vai en? Ottaisiko satulaa irti ja koettaisi, onko joku pannut noin pöljästi, että kiepauttanut väärin tuo. Vai tämä nyt ole oikein mahdollistakaan. Tämä on ihan terve. Terve letku. Kyllä mä otan satulaa irti ja koitan kieppasta. No niin tota. Kyllä minä otin sen letkun nyt irti, se lähti sieltä aika nöyrästi. Nöyrästihän se sieltä lähti ja pannaan uusi paikalle vaan. Se vaan joutuu ilmata se. Pikkusen ollut nuo, minun mielestä tuo polin tuossa reistannut vähän sen, niin sama se on vaihtaessa, mutta on ollut pehemiäkin. Pehmiäkin sitten se letku jo.
jarruputki avaimekin täältä sattui löytymään vielä kaiken lisäksi. Mikä siinä on tehessä sitten? Joo, tässä on näitä uria tälle, että se ei lähde pyörimään, niin se on pantu ehkä väärää urraa sitten. Nyt se on suorassa. Onneksi lähti, niin mä oon aina semmosia, että sitten etkun kun menee vaihtamaan, niin sitten kohta jarru putki saa vaihtaa. Tuppaa olemaan vähän semmosia nämä tappaukset. Noin. Mikäs se siinä on nyt vaihtu jarruletku, mutta täytyy ilmata. Pitää no nipa ai peijoon, että sattuu jalakkoihin. Kyllä ne sattuu. Mahoto. Palat siellä on hyvät. Täytyy tuo ilmausnippa aukasta ja pojan kanssa ilmata, kun mulla ei ole nyt vemputita eikä vehettä tähän, että sais itse. Ilta tuli. Nyt kulkaa tehdään semmonen homma, että siirry ulkoruokinta. Tuolla hallissa tuli niin kuuma, kun lämmitin niin mahoto. Nyt se on edes poltettu tuo, niin tapahtuu semmonen juttu, että minä otan tuon pakun pihalle. Tähän johonkin, johonkin semmoiselle senssille, vaikka tuo on noin. En minä ehkä tuohon ota sitä kuitenkaan, kun tähän edelleenkin. Jotta ylettyy nuo letkut, paineilmaletkut. Ja ruppo on tässä pihalla remonttoiräämä, eli nuo jouset otetaan irti. Kyllä pitää ostaa vahvistetut jouset siihen, nuo läntsähtäneet ympäri nuo jouset. Sehän oli jo silloin, kun ostettiin, niin tuommoinen höpö. Ei tullut hoksattua, että se oli ihan matalalla tuo perä, ei se ollut mitenkään ilmassa. Jouset on mennyt nurin päin. Sitten minä olen antanut lopullisen voitelun niille. Sillä soittaa kentässä ilman kuormaakin. Niin semmonen. Siinä on pihalla nyt ja tolopat alla ja lavat alla, että jos se karkkoo siitä, niin se sitten tipahtaa valvojen päälle. Mutta ottaa renkaat pois ja jouset pois ja takajarrukengät, että siellä on iso homma, niin eihän minä nyt kerkiä mitään. Eihän minä nyt kerkiä mittaa paljon, mutta yritän ainakin nyt nuo renkaat ottaa ja vähän katsoa sitten, lähtisikö ne jouset siitä jo pois. Ajattelin tuolla semmoinen kuin Vallilan takomo, niin esimerkiksi sinne osoittanut, niin teettää nuo jouset. Ei ne paljon halvemmaksi tuu, mutta tulee vahvemmat kuitenkin sitten. Semmoinen siinä oli vaan se juttu. Joo, täältä puolella jarrupalatkin loppu. Ihan loppu. Mä otin jo tuon käsijarruvaijeri irti tuolla sisällä montussa, niin on ne käsijarrut sitten kanssa löysällä mahdollisesti siltä osin. Täältä se pitää nykäistä kaikki osat irti sieltä. Saattaa toinenkin rengas nyt katella vielä vähän sen. Voi etokkisa. Ihan mukavaa, vaikka vähän vaikia. Kello on jo 17.38 lauantai-iltana. Ei tässä nyt viiti kauheita ennen. Joo, nämä tilannekuvaussessiot jäänyt vähän vähemmälle tänään, kun se on semmoista sitten, että kamera pyörii siinä vaan. Eikä sitä miksi tässä tapahdu. Niin kuin nyttenkin, niin mitään tapahdu, kun puhelin soi varmaan rouva soittaa. Joo. Tätä vielä jarrusa tulla irti.
Tuolla puolella on vähän se, mutta täällä ei ole mitään juuri. On siinä 2 milliä. Rupesikohan liian aikaisin vaihtaa? On siinä 2 milliä. No pellit tuota. Ja tuota pellit talteen sieltä kans. Tärrytin pellit. Sitten pitäis ottaa tuo liukutkin liikkuu. Joo, liikkuu ne. Pitäisiköhän se jatkaa toisena päivänä. Vähän mukaan vähän se olisi kyllä ottaa irti tuo. Se noin mahdottomasti tuo. Noin mahdottomasti tuo levy kiinni tuossa. Onko ne 17 siellä nuo vai? Vai onko ne 19? Tässä räpsyssä riittää. Se ruuvi kompuraa tuossa, mutta kun en minä saanut vielä sitä käyttöä tänne nyt vejettyä. Sen takia on joutunut näillä vehkeillä tehdä. Ja siihen pitää olla kovempia. Oi, että kyllä se varmaan nyt on niin uupelu kyllä, että jalakkoihin sattuu kuin kyyköllä. Menin tuo isomman tahkon, niin tuota samaan tien löysään tämänkin puolen. Otin tuolta pois jo toiselta puolelta, mutta täällä on vielä satulla paikallaan. Mutta on purattava epäkut riitä nyt. Lähtisikö se lyhyemmälle? Mahtuisiko se siihen? Saattais lähteä sitten parempi. Joo. No niin paljon painua tässä lekassa. Löysäilen nämä. Palaan miksi? Mikä? Eiköhän se passa. Nyt luikastaa laulu tähän huomisen naisten päivän kunniaksi. Nää tein siitä erillisen videon, saatta katsoa sitten sen, joka haluaa.